Suomen perussanat vosa yli 10 000 sanaa. Edellisellä kerralla ollut virheesti yli 20 000 sanaa, kun siinä oli englanti mukana, mutta se monisti niin moninkertaisesti, niin se jäi tuosta sitten, että tässä on vain 10 000 sanaa noin. Eli nyt on sitten osa, alkaa L-kirjaimesta. Laadukas, havaova. Laahata, ongpoak, laahus, ongpoak. Laaja, leileiva. Laajalti, leileili, leileivali. Laajentaa, leileipiir. Laajentua, aut leileipiir. Laakea, leitinva, laakeri, kliuvo. Laakeri, laurep, laakso, lyleilo, laama, vulpokakpe. Hetkinen, tässä tulee. Hetkinen. Laakso oli lyleilo, laama, vulpo, gakpe, laari, villep, pipoks, laastari, live, rek, kauvto, laasti, plastmo, laatia, kasotee, laatikko, box, laatta, latto, laatu, vao, laatusana, vasa, laava, mlakkam, laavu, pul yltal. Laborantti, daga lojo. Laboratorio, dagalo. Labyrintti, ongtul. Ladata, upload. Sählood, tulood, upload. Ladonta, pa'ilte, kirkapa, lahdata, pepa-eön, lahdelma, ielvamlo, lahja, tofa, lahja, fofa, niin kuin semmoinen luonnonlahja, fofa, lahjakas, tofafa. No tässä voisi olla vofafa, mutta ei se nyt niin hirveän suunnilleen on nämä johdettu. Lahjoa, ahtofaa, lahjoittaa, tofaa, lahjus, ahtofa, lahko, usik, lahna, lahanfis, laho, puhrotva, lahota, puhrot, lahti, pepaeön, lahti, önvamlo, laidun, peupleilo, laiha, täfva, laihduttaa, tetäv, laiho, iphep, laihtua, auttäv, laikku, luo, laikukas, luova, lailla, laillinen, pösova, laimea, vom opva, laimentaa, vom op, laina, lonro, lainaja, lonro afjo, joka on lainaottaja, lainaja, lainanantaja, lonro faajo. Lainata, lonro af, lainata, lonro faa. Lainata, sakaap, että on sanoja lainataan ja tekstejä, niin silloin on sakaap. Lainausmerkki, sakap mark, laine veiv, lainehtia siveiv, lainen liva, lainkaan eiri. Lainmukainen lipösova, lainsäädäntö,
pö, sote. Laippa, tin, leiring. Laiska, ibriteva. Laita, dimlo. Laite, vö. Tämä on myös kone. Laiton, eipö sova. Laitos, lö. Laittaa, lopaa. Laituri, vamdimos. Laiva, vuvö. Niin monesti aina tämä O ja Ö, niin se on aina joku kehittyneempi. Osta Öhön on aina niin kuin kehittyminen, Aasta ään semmoinen taas kehittyneempi. Niin kun vo on välinen, niin vö on sitten taas semmoinen kehittyneempi. Niin vuvo oli vene, niin vuvö on laiva sitten. Laivata, tu vuvö, laji, bab biologiassa. Laji, vaik. Lajike, rovaik. Lajitella, vaik. Lajitelma, sivaik. Lakaista, nilkövoo. Kun luuta on nilkövo, niin lakaista on nilkövoo. Lakana, nukosvat. Lakastua, eptov. Lakata, aut öön. Lakata, inlikamoo, eli semmoisella aineella lakalla, inlikamoo, lakata. Ja lakata, öön. Lakeus, pileilo. Laki, pöso. Laki, ylstlo. Varmaan arvattekin mitä milloin tai milloinkin tarkoitetaan tässä. Lakka, inlikamo. Lakka, vam, pul, jelper. Lakki, ip, hät. Lakkiaiset, dav, hät, häp. Lakko, ysif, fo, öt. Ysi, fo, öt. Niin tö ja öt, niin se tulee niin kuin tällä nurinpäin menee toi ys, ifo, eli ifo on ehtoja, vaikuttaa ehtoihin, niin ysivo, öt. Lakko, lakmus, hap, pah, rikä, happa, rikä. Lakritsi, lakrsuitem. Laktoosi, milksukmo, eli maitosokeri. Lama, ahrosta. Lamautua, ahrosta muu. Lamautua, gahru ei muu. Lamautua, u ei muu. Lamelli, tinleito. Laminaatti, leylleito. Lammas, vääpe. Lammikko, vavamlo. Lampi, zevamlo. Lamppu, katvö. Lana, poak talvo. Lanata, poak talvoo. Langeta, ahlytuu. Langettaa, te ahlytuu. Lanka, knit. Lankata, fät, ut clear. Lankki, tuveto, te, lak, clear fat. Lankku, pi, leikutpu. Lanko, paivi, mäm, paison. Jotkut sanat on melko pitkiä, kun ne yrittää kuvata tätä näin. Tietenkin voisi semmoinenkin kieli olla, vaan olisi lyhyitä sanoja, mutta ne on sitten pitäisi ulkoa opetella. Kun tämä on periaate on tässä kielessä, että on pyrkinyt johtamaan varmaan paljon niin kuin sanoja, että ei tarvitse opetella niin paljon sanoja, mutta toisaalta tulee niin hirveän pitkiä näistä sanoista. Lanne, hipve. Lannistua, autkarei. Lannoite, epirmo. Lannoitta, epirmoo. Lanta, emikiät. Lantio, hipve. Lantti, metrov. Lanttu, käpjurep. Lapa, leitinik. Lapa, olkleive.
lapanen, vulpaveto, lapikas, rouplutuveto, lapio, mapvo, lapioida, mapvoo, lappalainen, lapjo, lappi, laplo, lappo, tetytor, lappu, sapapor, lapsellinen, ipmämva, lapseton, ipmäm, eiva, lapsi, ipmäm, lapsuus, ipmämno, lasakne, pek, pastem, laser, laserkatik, lasi, kauklamo. Eli nämä osasanat on semmoisia itsessään selittäviä, että ne selittää tavallaan sitä merkitystä, että siitä tulee pidempiä, mutta jos on, monesti on opittu indoeurooppalaisen kieli, mutta sitten vaikka kiinalainen tai japanilainen, nämä indoeurooppalaisen sanojen pohjalta johdettaisiin, niin kuin Espanja on tuossa hirveän paljon, niin ne olisi hirveän outoja niin kuin taas toiselle puolelle maapallon ihmisille ne sanat, että ne on aivan outoja, voi olla, niin kuin, jotka on ihan kokonaan toisella kielialueella. Niin tämä on heille ihan hyvä tällainen, että lähdetään näistä peruskäsitteistä juurisanoista johtamaan tällaisia sanoja. Heillekin hyvä. Laser, laserkatik, lasi, kau, klamo. Lasiainen, inkaivom. Lasikuitu, klahvipmo, lasillinen, klavesri. Jos olette opetellut nämä ne pätkinä ne sanat, että ensin kaikkien yksi merkkiä pitkät, sitten 2 merkkiä ja niin edelleen, niin nämä ihan helposti ymmärtää mitä nämä tarkoittaa, että mistä ne on tullut nämä sanat. Lasillinen, klavesri, lasinen, klamova, lasisiru, klamosir. Ja lisäksi on kieliopi, jos on lukenut läpi, niin siitä myös selviää. Ja sitten myös täällä on paljon oppikursseja, jos on käynyt läpi, niin nämä on sitten ihan, sitten ei tunnu niin oudolta nämä sanat. Lasite, klalao, eikä niin ihmeelliseltä myös, eikä myöskään niin ihmeelliseltä nämä sanat. Ja lasitehdas, klamoilö, klamolö. Lasittaa, klahlao. Laskea, palypiir. Laskea, risoo, eli matemaattisesti laskea on risoo. Laskelma, risoto. Laskelmoida, ne risoo, eli se on vähän semmoista tulevaisuuden vivahdetta laskelmoida, että niin se on tuo ne, on siinä toi ne risoo. Laskenta, risoote. Laskento, risodav. Dav on oppi, niin laskuoppikin ja laskento, risodav. Lasketella, siilytuu. Mennä alas. Laskeutua, laskiainen, lyhtuono. Laskimo, hemo, agev. Se tuova verisuoni, hemo, agev. Laskin, risovö. Lasko, ret, sollyri, punasolun laskeuma. Ret, sollyri, määrä. Tarkoittaa määrää. Laskos, vatfou. Vaatetaitos, laskos. Vaatetaite. Lasku, lyö. Lasku, lyyte. Lasku, pitrovri. Lasku, risote. Eli laskemistapahtuma, risote ja sitten itse asiassa lasku, tämmöinen kaupallinen lasku, pitrovri. Laskutta, pitrovri. Lasta, ponreksup. Eli luun rikkoutumisen tuki. Ponreksup, lasta. Lastatalvo, semmoinen lasta, jolla sitten vaikka laastia tasoitetaan. Lastatalvo. Lastata load. Dool on sitten taas purkaa. Lastilot. Lastoittaa, ponreksup. Lastu, pusir. Puun siru, lastu, pusir. Lataus, iploodde. Tämä on jos tietokoneella ladataan vaikka jotain ohjelmaa, niin lataus, iploodde. Latautua, outload. Lateksi, kummilk.
latina, latin, latistua, auttin lei, lato, heptol, heinätalo, lato, heptol, latoa, kirkapaa. Kun kirjapainossa ladotaan, niin kirjaimia laitetaan kirkapaa. Latoa, pail. Kun pinoon ladotaan, niin pail. Lattajalka, tinlei tuve. Lei on leveä jalka ja vähän ohut ja leveä laka, lattejalka. Tinlei tuve. Lattea, tinsova. Asiasta tämmöinen lattea, tinsova. Lattia, lytal. Latu, lumdetul. Laturi, lodvö. Latva, rui. Ja juuri oli jur, niin siitä tulee tämä latva, rui. Latva artisokka. Rui artisep. Latvia, lätlo. Lauantai, hytan. Laudatuur, el rosa. Laude, läktol, sitos. Läktol on sauna ja sitos on istuin. Läktol, sitos. Laueta, autsuut. Lauha, lepkalva. Lauhduttaa, ip lakpiir. Lauhkea, ip lakva. Niin tuossa nyt on lepkalva, leppoisen kylmä on lauha tai sitten vähän lämmin lauhkea, niin ip lakva. Voidaan johtaa kahdella tavallakin näin. Laukaista, te suut, laukata, tytyy. Se juoksee, monta kertaa juoksee, lautata, tytyy. Laukku, back, laukoa, sitten suut, laulaa, hösaa, laulu, hösaa. Eli ääni sanoa on laulaa. Laulu, hösa, lauma, pesio. Laupias, hasu ahva. Eli armollinen laupias, hasu ahva. Lause, lusa. Lauseke, rilusa. Lausua, kausaa, niin kuin runojen lausumista on kausaa. Ja muuten lausua lusaa. Ja lausua on myös sahö ja sapaa. Lausua sapaa. Lausunta, kausao. Ja sahöte. Tässä tietenkin voisi olla vähemmänkin näitä sanoja oikeastaan, mutta tässä nyt on eri johtamisvaihtoehtoja. Lausunto, öplisa, lauta, kutpu, lautailla, lavam leituu. Lautakunta, ipsojosio. Lautanen, leives, leveä astia, lautanen, leives. Lautta, leivuvo, lava, lodos. Lavantauti, emiktorv, läkret, eikä suolen kuume tavallaan. Suolen kuume tavallaan, lavantauti, emiktorv, läkret. Lavastaa, kadeloo. Lavea, leiva, se on myös leveä. Laventaa, leipiir, laventeli, laventep. Laveri, lydim nukos, eli matala reunalen sänky, laveri. Laverrella, leisaa, ledi, kat, diodi. Legenda, us feusa. Legiona, leg sipsio. Lehdistö, sida papur. Lehmus, lindpu, lehmä, milkpe. Lehteri, inopälk.
sisäparveke, lehteri, inopälk, lehtevä, liffa, lehti, dapapor. Se on tietopaperi, dapa, lehti ja puun lehti on leaf. Lehtiö, sipapor. Monta paperia, se on niin kuin kollektiivituva. Se oli lehto, leafpool, eli lehtimetsä. Lehtori, zebadavio, basedi, fo, hu, hä, jö, niin siitä tulee tämä eri tasot, lehtori, zedabavio, padavio, opettaja, leija, huhuvo, leijalla, huhu, huu on lentää, leijona, lajonpe, leijua, huhu, leikata, kuut, leike, kutik, ik tarkoittaa palaa ja osaa, niin kutik, leike, kutop. On tuossa sitten tollanenkin, että on leike, että on OB-lläkin johdettu. Että leikellä, sikuut, leikillään, lekli, leikkaus, dukut, leikkaus, heorkut, leikkaus, heorkuutte, se itse asiassa teikkaustapahtuma. Ja leikkaus, krosskuut on semmoinen ristiin menee leikkaus. Ja sitten ihan perussana yleispätevä leikkaus, kut. Ja kuut on leikata, niin leikkaus, kuutte, se leikkaustapahtuma. Leikkaus, retkuut, tämä on niin kuin sairaalassa, kirurgin tekemä leikkaus on retkut. Ret tarkoittaa sairautta. Leikkele, kalkutem. Tämä on taas niin kuin ruokana, kalkutem. Eikä kylmä, tämmöinen leikkeruoka. Leikki, lek. Leikkikalu, lekvo. Leikkisä, lekva. Leikkiä, leek. Leikkuri, kuutvo. Leili, live, potul. Eli se on niin kuin nahka, pullo. Leili, live, potul. Leima, lymark. Leimahta, sad, nöpöön. Leimata, lymark. Leimuta, pön uu. Eli tuli liikkuu, leimuta, pön uu. Leinikki, jel, kup, kuk. Kelta, kuppi, kukka, leinikki. Leipoa, peek, leipomo, peklö, leipomus, pekri. Eli se tarkoittaa määrä niin kuin eräleipomus, erää niin kuin bekri. Leipuri, peekjo, leipä, pekem. Tämä yleisin kato näistä, niin se on yleisin leivottu ruoka, niin leipä, pekem. Leiri, kämp, leiviskä, vorova. Rovon raha ja sitä vointia, pystymistä, niin se on vähän sellaisenkin sen liittyvää, että kuvannollisestikin leiviskä vorov, niin kuin on lahjakin tavallaan. Leivonen, larksif, leivospekto. Leka, pipo, häkvo. Voima, vasara, iso voima, vasara. Leka, pipo, häkvo. Tai hakkain väline. Lekotella, silejo. Lellikki, habir, zujo. Lelu, lekvo, lemahtaa, isleems. Lempeä, leprava. Lempi, lepra. Lempi, ramiva. Adjektiivina. Lempi, miha. Alkuliitteenä. Lemu, lems. Leninki, ämvat. Lenkkari, routuveto. Routuveto. Ja kannattaa niin kuin lausua noin tuolla, että se ei mene sekoitus siihen, että tuveto on kenkä, niin rou on taas sitten urheilua on rouni. Urheilu, kenkä, lenkkari, routuveto. Tai se rou on niin kuin tavallaan lenkki, pyöreä, niin se on sellaista. Niin kuin pouhan oli voimistelu ja
Oliko se rouvumper, muista. En itsekään oikein muista, pitäisi opetella sanoja. Tein itseänikin varten tätä, että pystyy opettelemaan nukkuessakin, levätessäkin näitä. Sitten voi nopeasti ruveta puhumaan, kun muistaa omasta päästä jo ne, että voi ruveta hyvin pyörittelemään tätä kieltä, kun osaa ulkoa paljon sanoja. Lenkkeellä turou, lenkki turou, lenkki viring. Semmoinen metallinen lenkki esimerkiksi viring. Lennokki huulekvo ja iphuvo, likahuvo. Eli semmoinen malli, se on monta tämmöistä, kun se on mallina, kun tämä englanninkielistäkin tulee, että tulee englannista on paljon tämä johdoksi, niin tämä lennokki on semmoinen niin kuin lentokoneen malli tavallaan, ja sitten huulekvo, lennokki, semmoinen leikkivälinen lennokki, ja sitten taas tuommoinen yleispätevä iphuvo, pienempi lentokone, lennokki, iphuvo. Lento, huo, lentäjä, huujo. Lentää huu. Näissä on ollut paljon ajattelemista. Mä oon 30 vuoden aikana välillä ollut taukoon, niin on ihan kiva harrastusta ollut tehdä tätä hyvää aivovoimistelua. Kun näin pitkälle vienyt, niin haluan viedä tätä eläkepäivinä eteenpäin. Tätä on ilman ja vapaaehtoistyötä. En saa tästä sentin hyrrää valkkaa tällä hetkellä ainakaan. Lepakko, nathupe, lepattaa, lepattaa, niin tämä sivustot palvelee myös englannin opiskelua. Sillä on hyviä sanastoja, niin kuin, se voidaan niin kuin listona lukea. Monessa eri järjestyksessä voi opetella myös englantia ja suomeakin, mutta se vaan, että tässä on niin paljon käännösvastineita, että niissä ei ole välttämättä kaikki hirveän tarkkoja vastineita keskenään, mutta sanastossa kaikki perustuu kuitenkin johonkin lähteeseen, että ne on kaukaisempia käännöksiä, läheisempiä käännöksiä, käännösvastineita. Mutta kuitenkin tämä on jo niin monen kertaan tätä jo monella lailla tietokannan avulla pystynyt tarkistamaan monesta eri paikoista, niin kyllä tämä varsin hyvä on jo. Näissä voi joitakin semmoisia kohdennusvirheitä olla niin kuin näiden kolmen kielen, vosan, suomen ja englannin välillä, ja sitten ne, jotka on pelkän konekäännön jäljellä, nämä muut kielet, niin niitä en ole ollenkaan tarkistanut paljon ollenkaan, niin niistä voi tutustua erilaisiin kieliin. Koska sitten kielenkääntäjä vaatii se asiayhteyden. Se on just se, kun sanat eivät ole yksiselitteisiä. Niin jos tiedenkääntäjä kääntää sanastoa, niin se ei tiedä sitä asiayhteyttä. Se laittaa jonkun vaan, mikä se tulee. Niin se aina vaatii se asiayhteyden. Sehän se juuri olisi hyvä, jos ne olisi yksiselitteisiä kaikki kielet, niin se olisi hirveän helppo kääntää. Mutta kun vaihtaa vaan sanat, niin se olisi sillä selvä. Mutta sen takia pyrin tässä osassa se yksiselitteisyyttä, että se olisi kielenkäänteillekin, konekäänteille helppo. No niin, lennokki likahuvo, lennätin sähtysalo, lennätin sähtysavö, lento huo, lentäjä huujo, lentää huu, lepakko nathupe, lepatta lo yllyy, leperrellä peisasaa, lepo et, lepopäivä ettan. Näitä voi sitten, vaikka mä nopeamminkin luen, niitä voi monen kertaan kuunnella läpi, jos ei heti, ja sitten voi seurata videollakin, jos ei vaan leväten kuuntele, niin kyllä ne menee päähän vähitellen nämä. Leppeä lepva, leppyä outleep, leppä adpu, leputtaa paeet. Tämä on erittäin hyvä aivovoimisteluakin. Ja tulee hyviä ideoita voi tulla, kun sanoja pyörittelee päästä, niin sitä voi tulla aina monenlaisia ajatuksia ja ideoita. Niitä ei ole pelkästään tämä kieli tässä, kieli on ajattelun väline, niin se on sekin näkökohta, pitää huomioida, että on niin ajattelun välinekin tämä kieli. Niin tässä on niin monta, jos on hyvin kekseliäs, ja keksii monta asiaa näistä asioista, eikä vaan ajattele sitä, että nyt tällainen tekokieli on tehnyt, että tuollaista nyt tekee joku, niin mä ajattelen paljon laajemmin tätä asiaa. Leppyä outleep, leppä altpu, leputtaa paet, lepyttää arriip, lespo ämra äm, leski eönvimä, leski eönvi äm, lestatiolainen lesta usva, lestatiolaisuus lesta us. Eli kaikissa näissä on us lopussa näistä tällaisista hengellisyyden nimissä on us tuolla lopussa, eli lesta us, lestat us.
Usko tarkoittaa uskoa. Ja sitten ide voi olla sitten, kun on aate, niin siinä on ide lopussa. Letka, gakjär, letku, maktorv, letti, rouppähör. Lettu, tinfraikak, leuhkia, ylmaat. En kaikkia rupea selittämään, muuten tässä tulee hirveän pitkä video. Leuka, leuve, leuto, lepkalva, leveys, leiri, leveä, leiva, levikki, tapapri. Levite, leipä, fät, levittää, leipaa, levitä, leituu. Levollinen etva, levoton eteiva, levy, leito, leito, rauleito, levyke, taip, rauleito, levä, alk, levähtää, eet, levällään, leiräili, leväperäinen, snet, zuva, levätä, eet, liata, nilk, liberaali, fajo, liehakoira, suitsaa, liehtoa, mäkmi, yys, liehua, houve, iiv, lieju, molvam, liekki, kabön, lieko, liekep, liemi, emvom, lienee, mei, lienyttää, ongriip, liepeillä, dimtut. Täällä mennään vähän liian nopeasti, pitää vähän hitaammin kuitenkin mennä, että kerkiette pysyä mukana. Lieri, hätdim, lieriö, torftil, liero, malmae, liesi, kuos. Sitä voi videotakin kyllä säätää nopeammalle ja hitaammalle. Hitaammallekin voi säätää, jos on liian nopea, mutta sitten se ääni voi muuttua vähän jonkun verran. Liero, molmae, liesi, kuos, lieska, pikapön, liete, tymo, lietsoa, ops, liettua, lihtlo, lieve, vat, lydim, lievittää, leppo, lievä, leppova, liftata, tuvoteaf. Sen verran kerron, että semmoisesta 90 000 sanasta, suomen sanasta mä oon poiminut nämä tämmöiset juurisanat tavallaan, niin nämä 10 000 on tämmöisiä niin kuin juurisanoja tavallaan, että ne on jossakin sanamuodossa. On tässä jonkun verran yhdyssanojakin mukana, mutta mä katson, mitä on semmoisia, mitä ei pysty johtamaan niin kovin hyvin muista sanoista, niin tässä on semmoinen tässä listassa. Ja sitten kuitenkin useita eri sanaluokkia, kun ne sitten saattaa jonkun verran muuttua merkityskin sitten eri sanaluokissa, jonkun verran voi vivahdeista merkitys muuttua. Lievä, leppova, liftata, tuvö, teaf, lignini, lingmo, liha, mit, lihava, fatva, lihoa, fatpiir, liian, ylrili, liidellä, hugliu, liika, ylri, liike, fäflo, liike, uide, liike, uo, liikenne, tusta, liikkeellä, uunen, liikkua, liikunta, uuteo, liikuttaa, teu, liikuttava, teuva, liima, rumo, liimata, rumo, liina, leivat, liioitella, ylrii, liipaista, sutkliik, liippa, kuttokam, liirto, kliu, liisata, lonfää, liisteri, pot, rumo, liite, rupa, liiteri, puuseftol, liitin, rupavo, liitos, rupao, liitto, vipö, liittoutua, vipö, tuu, liittyä, rutuu, liittää, rupaa, liitu, kalkvo, liityntä, viloka. Eli myös semmoinen liityntä, semmoinen vaikka on joku tietokoneen liityntä, niin siinä on näkömiseen liittyvää ja
ja sitten yhdessä ja lopaikka, niin liityntä viloka, liitäntä, rupao, liitää, hukliu, liivate, tselmo, liivi, käpvat. Back on selkä ja cap on rinta, niin käpvat, liivi. Liiviläinen, livonjo, lika, nilk. Kun klin oli puhdas klinova, niin nilk on lika. Likaantuva, out nilk. Likainen, out nilkva. Ahnilkva, likainen ahnilkva. Ja sitten perus yleispätevä nilkva, likainen. Tuo korostaa sitä oikein sitä pahaa, että oikein likainen ja ahnilkva. Se on vähän semmoista niinku, kuvannollinenkin merkitys, että hän tekee likaisia hommia. Hän tekee, niinku, se, ei ole sitten, se on niinku kuvannollinen, abstraktinen, niin siinä on se ahnilkva. Sillä, että vähän kuvannollisesti kuvastaa, että ei konkreettisesti, vaan sitten abstraktisesti likainen ahnilkva. Likeinen, rafova. Liki, rafli, likimäärin, rafrili, lilja, lilkuk, lima, mjumo. Limittäin, iklali. Osittain päällä ollen, limittäin, iklali, limonadi, kähapvem. Väri, hapan juoma. Limonadi, kähapvem. Limppu, suitpekem. Lingota, sadhei. Äkillisesti heittää, lingota, sadhei. Lingvistiikka, vosta. Linja, reituo. Linja-auto, sijoittuva, linkittää, rutupaa, linkki, rutupa. Esimerkiksi internet-linkki on rutupa, voi olla internet-linkki, esimerkiksi rutupa. Linko, noprauve, linna, potol. Linnoittaa, potol, eli voimatalo, potol. Linnoitus, sipotol. Linnunpoika, ipsif. Linssi, linsep. Ruokana, kasvina. Linssikeitto, lentilempkuem. Tässä näyttää olevankin nyt 2 eri tapaa. Me on johtanut lentilep. Me on ottanut englanninkielistä lentil ja sitten on tuossa linsep. Tässä on niin hetkinen. Linsep, joo. Linsep, noin. Linsep. 2. Lintu, sif. Näitä voi hioa näitä sanastoja. Sitten kun käyttöön tulee, ne hioutuu. Mä voin yksittäisiä muutoksia tehdä sitten, mutta järjestelmästä tarkistusta nyt en täällä hirveästi enää tehdä, mutta se ajan muuta hioutuu ja parantuu. Näitä voi korjailla ja parannella yksittäisiä. Lintu, sif. Ottaa liikoja pois. Liota, outnilk uur. Lipas, ippoks. Mutta on se toisaalta ihan hienoa, kun on vaihtoehto ilman. Sekin on tylsä, jos on aina vaan sama sana, niin se on hyvä, että on eri sanoja. Se on niin kuin vaihtelevuutta se, että on useampikin sanoja on silti kuitenkin. Että kunhan ne on vain yksiselitteisiä. Niin. Lipas, ippoks. Lipas, ipropoks. Lipas, sutpoks. Lipasto, sipoksos. Lipevä, kliusava. Lipeä, pahiktum. Pahiktum, lipeä, pahiktum. Lipidi, lipidmo. Liplatta, veivhö. Lipua, saveu. Lippa, kasef. Lippu, luhkavat. Lippu, pöhkavat. Lippu, tupapor. Nyt moni ajattelee, että mihin tätä tarvitaan, mutta mä siinä toiveessa on, että jos tämä yleistys mä kielen, niin sitten voidaan ottaa tarvitsemaankin tätä. Jos tämä saadaan yleistymään ja monen tietoon, niin tällä hetkellä, kun tätä ei hyvin hauraa käyttää tätä ei vielä, niin sitten, mutta se on ihan mielenkiintoista. Tämä on kuitenkin melko nopea, voi oppia tämä. Niin. Lippu tupapur,
eivätkä muut sitten ymmärrä, mitä puhuu. Nythän on hirveästi vakoilua kaikki. Jos puhuu tällä vosaksi, niin se on niin kuin salakieltä, niin muut eivät niin ymmärrä, kun ovettelee tätä. Niin se on ihan, ja voi sitten vaikka peliäkin tehdä tällä, jossa puhutaan vosaa ja oppimisjärjestelmää ja kaikenlaista. Ja sitten tämä voi käyttää sanakirjojen teossa tätä. Ja niin kuin tämä on niin kuin käsitekoodikin tavallaan tämä vosa tässä. Lipsahtaa kaskliu. Tässä nyt tuli paljon ylimääräistä sanottua. Lipsua dekliu. Lipua kliutuu. Lipuke sapapor. Liputtaa pökavaat. Lirauttaa is ip vompaa. Liristä vamtuhö. Lisenssi pöafto. Lisko liskpe. Lista ielkutpu. Lista lurik. Listata lurik. Listia lifurkuut. Niin sen verran sanon tässä, että se on hyvin kehittävää tällaista tehdä. Jotakin tuotetta tällaista näin kehittää. Niin tässä oppii monia asioita. Se on niin kuin sillä tavalla kehittävää, vaikka itse tästä ei nyt tulisikaan semmoista, että saisi tuloja hirveästi, niin kuitenkin tämä on kehittävää monella tavalla. Jotakin tehdä tällaista kehittää. Jotakin. Se voi johonkin muuhun sitten olla hyötyä, siitä johonkin muuhun asiaan, se johonkin tähän. Listia lifurkuut, lisuke pirem, niin kuin tietojen käsittely voi olla hyötyä tästä, ja yleensä niin kuin kielen oppimisia kaikkea voi tulla ideoita kaikkia. Lisuke pirem, lisä pirop, lisäaine pirmo, lisäke pirö, lisäksi piropli, lisätä intupaa, lisätä pirpaa, lisää pir, lisääntyä sipir, litimärkä, votvotva, litistyä auttin polei, litistää tin polei, litium moli. Näitä voi niin sanonekin vaan lukea tästä näin ilman videon seuraamista. Siinä se on muistille hyvä, muistin treenausta tämä, että kuinka hyvin jää päähän asiat. Se voi hidastaa dementiakin, kun näitä painaa mieleen ja yrittää muistella. Jos se vaan liikaa sitten rasita aivan, en tiedä sitten. Litium, moli, litografia, kamkate, litra, litr, litteä, tinleiva, liturgia, usliser, liueta, aut iktuum, liukas, kliuva, liukastua, sat aut kliu, liuku, kliu, liukua, kliu, liuos iktum, liuote, iktum, opmo, liuotin, iktummo, liuottaa, iktuum, liuska, ikpapor, livahtaa, satlituu, livertää, sifsaa, livistää, saturtuu, loata, molvaam, loata, tenilknooh. Logaritmi, lokriso, logiikka, tuvisda, logistiikka, gagda. Loko, ersaka, lohduttaa, sorvyy, lohi, sälmvis, lohkaista, ikrek. Lohkare, ikrekö, lohkare, urrekop. Tässä on näköjään tullut kaksi erilaista taas. Lohkeama, urreekö. Lohko, iklei. Lohkokaavio, ikleilikato. Lohtu, sorvio. Loikata, lu, yppyy. Loikka, lu, yppy. Eli pitkä hyppy. Loikoilla, silejoo. Loimi, matknit. Loimu, kapön. Loinen, tuo vyö. Loiskua, autvomhuu. Loistaa, rokliir. Loistava, rokliirva. Loiste, rokliirte. Loisto, rokliir. Loitolla, urfar. Loitontaa, te urfar. Loitsu, mäksasa. Loiva, ryiva. Loiventaa, ryy, kun jyrva on jyrkkä, niin loiva on ryiva. Loiventaa ryy. Lojua, räiloo. Loka, molvam.
lokero, oppoks, loki, dasökir, lokki, loksiv, loma, urtöno, lomailla, urtöno, lomake, kaupapur, lomauttaa, te urtöno, lomittaa, urtöno, siitö, lomittaa, väliklaa, lommo, påöktat, lompakko, rov, välpäk, lonkka, hipve, lonksua, sneet, looginen, tuvistava, lopen, önrili, lopettaa, te ön, loppu, önrili, loppua, ön, lopullinen, önnova, lopulta, önutli, lopussa, ön, loputon, eiva, lorista, vamtu, loru, ei kausa, lorvia, pont ejo, loska, vamlum, lossi, tulleivuvo, lotta, sipseräm, louhia, kammaap, louhia, momaap, louhikko, sikamlo, loukata, ahporeek, loukata, ahreek, loukata, zumireek. Tässä olette jollakin pahoittaa mieltä ja loukata, niin tuo lähinnä tuo zumireek, tuo zu tarkoittaa suhtautumista johonkin, niin se on siis sellaista loukkaamista, zumireek. Ja kunnianloukkaus, loukata, honreek. Loukko, hit anglo, loukko, anglo. On kulmakin, mutta se tulee englannin sanojen kautta tällaisia. Loukku, ruapvo. Eläimien pyydysloukku, ruapvo. Lounainen, ronvetva. Lounas, danem. Lounas, ronvet. Lounas, ronvetem. Lounasta, danem. Lovi, änkuol, lude, nukospek. Luennoida, darik, luento, darik, lueskella, sirik, luetella, siutriik, luettelo, lurik, luhistua, outlyreek, luhistua, lyreek. Tässä näyttää olevan 2, että se olisi pitäisi olla vain pelkkä outlyreek. Se on luhistaa, pitäisi olla lyreek, sitten se on luhistaa sitten. Luhti, ylsloiptol, ylsloiptol, luikerrella, iertuu, luiseva, ponkava, luiska, kialau, luiskahtaa, sadkliuu, luistaa, vokliuu, luistella, roukliuu, luistin, roukliuvo, luisua, ahkliuu, luisua, outkliuu. Luja, ökpova, luja, höpoli, ökpoli, lujassa, ökurpoli, luite, ökpomo, luita, ökpo, lukea, riik, lukema, rikri, lukeutua, situ, of, lukien, utno, lukija, riikjo, lukio, davlö, lukita, luuk, lukkari, usjärjo, lukki, netpek, lukko, luk, lukossa, luuken, luku, rikik, luku, lukuisa, siova, lukukausi, davlimno, lume, lirtermo, eli kuin valelääke, lume, lumi, lumme, vamlilkuk, lumota, mäkmiys, lumpio, knipol, lumppu, jätvat, lunastaa, lunastaa, jo. Lunnaat,
öf f rovsi. Luntata, pö af ei kaa. Niin kuin lupaa ei katsoa, luntata, lupaa ei katsoa, niin pö af ei kaa on luntata. Luo, tu, luoda, novtee, luode, norvet, luoja, novteejo, luokitella, paersio ja sipaersio. Tuo on oikeastaan niin kuin, se on monta kertaa niissä sipaersio, mutta se on englannissa ei tällaista ole monestikaan, että se voi olla vaan, ei ole tällaista niin kuin Suomessa, että voi tällä verbin monikko, kun monta kertaa luokittelee, niin siitä tulee. Luokka, gup biologiassa, luokka, paersio, luokki, poak, kaul. Se on hevosen valjassa tämä luokki, poak, kaul. Luoksettu, luola, kävlo, luomakunta, novteosio, luomi, kaevsev, eli silmän suojusluomi, kaevsev. Sitten semmoinen luomi, kun on tak, laivdot, että luomia voi olla ihossa semmoisia ruskeita poppivisteitä, niin semmoisia tak, laivdot. Luomu, libio. Luomuliha, lipiomit. Luonatut. Luonne, mivao. Luonnette ja mivao. Luonnollinen, biova. Luonnos, nökasso. Luonnostella, nökasso. Luonnoton, bioeiva. Luontaishoito, biohake. Pitää osata lausua B ja B. Eli D ja D, niin että se erottuu, ettei sekoitu sitten taas. Luontaishoito biohake, luontaishoito bioto, luonteen piirre vaolika, luonteva biozoova, luonteva vaova, luonti novte, luonto biolo, luopio us of urio. Luopua of ur. Luopumus us of urte. Luostari of uslo. Se of tarkoittaa semmoista omista, tavallaan niitä of uslo, että oikein omistautuu semmoiseen, niin siitä tulee tämmöinen omistautuminen usko, niin of uslo. Luostari, luota ut, luotain, Gahdiprivö, luoteinen, norvetva, luotettava, uszuva, luoti, sutrai, luoto, ipvammol, luotsi, vuvö, dirjo, luottaa, uszu, luottamuksellinen, uszuliva, luottamus, uszu, luotto, uszuro. Luova, novteeva. Luovuttaa, vaufur. Noissa monissa kielissä on valtavasti suhuäänteitä, niin mä halusin ottaa tähän kuitenkin nämä kolme suhu-ässän ja tavallisen ässän ja sitten soinnisen ässän, koska ne on hirveän paljon noissa monissa kielissä on suhu-äänteitä. Luova, novteeva. Luovuttaa, vaufur. Luovuus, novteevao. Lupa, pöfato. Lupaava. Sapöfaava. Lupautua, aut sapöfaa. Lupsakka, haet vrizova. Lurjus, ahvojo. Lusikallinen, emvori. Lusikka, emvo. Luterilainen, lutherusva. Lutikka, nukospek. Sängyn hyönteinen, nukospek. Lutikka, luupon. Luukku, ipou, luulla. Mejuus, luultavasti, mejuusli, luumu, plumhead. Luuranko, bonbod. Luuri, visavö, pavevo. Luusto, sipon. Luuta, nilkövo. Luutnantti, vosipio. Luuttu, kuoknithöv. Luutua, bonmuu. Luututa, vatvaap. Luvallinen, pöaffa.
luvata, sapefaa. Mä oon ottanut niinku ominaisuuksia, ja se on johtamista, että joku ominaispiirre, niin kuin kissasta on se miupe, niin en ota kaikkia, että jonkun ominaispiirteen ottaa, ja sitten niin sillä on johtanut paljon sanoja, että jonkun yhden ominaispiirteen, niin kuin tuokin luuttu on katsonut mitä miten se on selitetty, niin se on jonkun ominaisuuspiirteen, eli luuttu, walk, nit, höv, niin siitä luvata, sapefaa, no niin lyhde, vilep, vio, lyhenne, ulsa, lyhennelmä, ulteop, lyhennys, ulteo, lyhentyä, out, uul, lyhentää, uul, lyhetä, out, uul, lyhty, gag, gatvo, kuljetuslamppu, lyhty, gag, gatvo, lyhyesti, ulli, lyhyt, ulva, lyijy, mo, bb, tai mob, lyijykynä, moj, girvo, lykätä, birnaa. Niin tässä tulee, kun se on lyijy, on grafittia, se ei ole lyijyä, niin se on sen takia tuo hiili, eikä ole grafitti, tässä on grafittiohiiltä. Niin ei ole lyijy tässä kuitenkaan. Lykätä, birnaa, lykätä, bogaa, lymytä, hidloo, lypsy, milkte, lypsää, milk, lyseo, zedavlö, lystikäs, rosva, lysähtää, sadly, lyhistyä, zadly, lyyrinen, kausa fifa, lyödä, hääk, lyöjä, hääkjo, lyönti, häk, lyöttäytyä, tuvii. Se on myös hakata tuo hääk. Ja iskeäkin on myös hääk. Lähde, sors, lähdeaineisto, sorssimo, läheinen, rafliva, lähekkäin, rafvili, lähellä, raf, lähempi, rafpir, lähentyä, outrafpir, lähes, rafli, lähes, rafrili. Tässä on niin oikein määrää, korostetaan tuo ri. Lähestyä, outrafpir, lähete, pagapapor, lähetin, pagavö, lähetti, tusajo, lähettää, pagaa, lähetys, paga, lähi, raf, lähimmäinen, rafstjo, lähin, rafst, lähinnä, rafstli, lähiö, raftaunlo, lähteä, urtuu, lähtien, urtuli, lähtien, utli, lähtö, urtuo, läikikäs, käikva, läikkyä, urvo, miik, läimäistä, ishääk, läiskytellä, sivom, huu, läiskä, käik, läjä, leipail, läjätä, leipail, läksiäiset, urtu, häp, läksy, palteop, läksytys, öp, saate, läkähtyä, outläk, poriip, lämmetä, outlak, piir, lämmin, lakva, lämmitin, telakvö, lämmitys, telakte, lämpiö, välnolo, lämpö, lakvao, länget, poak, kaulsi. Länsi, vet, läntinen, vetva, läpi, inli, op, läpi, mitta, inli, pipri, läpi, näkymätön, inli, autkaa, eiva, läppä, torvläp, läpäistä, inli, vo, piik, läpäistä, inli, vo, tuu, läski, fät, läsnä, tutvi, lätkiä, häkvoo, lätsä, lyhät, lätty, tinfraikak, lätäkkö, ipvamlo, lävistäjä, inlipiikjo, lävistä, inlipiik, lähettää, nop, evhom, lääke, termo, lääketiede, terdä, lääkitä, termofaa, lääkäri,
riterio, lääni, kul, löhötä, oplejo, löntystää, hevtuvee, lörpötellä, nid ei saa, löyhkä lems, löyhä, snetva, löyly, läkvam hom, löylyttää, ahliteo, löysä, snetva, löytyä, outkees, löytää, kees, löytö, kesop. Nyt päästiin tämä L loppuun ja tämä kuulee myös sanat, niin se jää paremmin mieleen. Sen takia mä teen näitä videoita, koska se kun kuuleekin vielä korvilla, niin se jää niin kuin paremmin mieleen. Mä itsekin pystyn tällä nyt opettelemaan näitä sanoja. Ja sitten voi myös seurata myös tekstiä, jos ei saa selvää. No niin, nyt lopetan tällä kertaa. Seuraavan kerran alkaa M-alkuiset sanat. Kiitoksia kuuntelusta ja katselusta. Hei!